Loppuvuoden Nobelin rauhanpalkinto ja muut hyvät poliittiset päätökset ovat tarjonneet eräänlaisen hengähdystauon EU-politiikkaan, ja se on näkynyt myös täällä Strasbourgin tämän vuoden ensimmäisellä täysistunnolla. Euroopan kriisipolitiikkaa on leimannut vaihtoehdottomuus, ja tämä asia alkaa kypsyä niin, että kohta on rytmin siirron paikka. Täällä onkin puhuttu uusista vaihtoehdoista. Itävallan kanslerin Werner Faymannin vierailu tarjosi mahdollisuuksia ja esimerkkejä siitä, kuinka nuorisotyöttömyyttä voidaan saada kuriin ja kuinka muutenkin pitäisi löytää uusi tahti askeliin. Kiinnitin huomiota myös, että Suomessa toimittaja Hannu Sokala MOT-ohjelmassa on harjoittanut harvinaista median itsekritiikkiä. Suomalaisessa tiedotusvälineissä on ehkä liikaakin korostettu virallista säästö- ja leikkauspolitiikkaa sen paremmin kajoamatta lähteisiin ja lähdekritiikkiin. Suomalaiset europarlamentaarikot ovat tällä viikolla saaneet tavata myös kansleri Olli Rehnin ja Alexander Stubbin. Kumpikin oikeastaan kantoi huolta siitä suuresta asiasta, että kun kansalaismielipide katoaa EU-aatteen takaa, kuinka se saadaan rakennettua takaisin. Mutta siihenhän ei ole muuta ratkaisua kuin saada uutta henkeä EU-aatteeseen. Ja se taas edellyttää meiltä poliitikoilta kaikilla eri tasoilla rohkeutta ottaa uusia aloitteita, käsitellä myös vaikeita asioita, luottaa siihen, että kansa ymmärtää ja osaa myös tehdä analyysiä. Näillä terveisin uuteen vuoteen Mitro Repo, Strasbourg,